Nyt ei ole oikein tukia, JS laittaa jalat töihin, Okkonen kakko keskellä ja aivan tavoita Tuomas Kakkoa tällä syötöllä ja pallo Teppo Liukkosen haltuun. Nuori maalivahti heittää vastahyökkäyksen liikkeelle, Hakanen takatolpille ja Emeli Karjanlahti avaa maalihana tässä PVL. Joo, hyvä oivallus nuorelta Molkelta, että laitto nopeasti vauhtiin ja tässä kentässä kuitenkin on nuo laiturit semmoiset, että sinne kannattaa laittaa välillä vauhtiin ja todella laadukas tommonen maanvieritys ja syötä laita ja liiku maalle, niin oot monesti vapaassa paikasta. Niin. Valitettavasti nyt näyttää siltä, että IS on pukenut verkkapaittaa päälle, eli erittäin jättimäinen menetys ollut sille. Kyllä jos ei pysty pelaamaan, niin kuin vähän siltä vaikuttaisi. Varmaan ollaan samaa mieltä, että alkukauden MVP kotijoukkueella on nyt sivus. Kyllä, ehdottomasti ollaan. Keskustaa Raukkala ja saman tien räpsähtää 2-0 maaliin. Se ottaa 29 sekuntia tätä toista erää. Keskustasta viimeistelee Konsta Haukkala kauden kolmannen osumansa ja sen voimi. SPV 2-0 edellä. Sitä on vuosien varrella itsekin monesti hämmästellyt, että jos pelaaja kolmen pelaajan välissä, kaikki on puolen metrin päässä, mutta Koski löytää niinkö tismalleen. Santtu Rehu rystyllä pallo mukaan. Levittää. Averinen. Ohitse uusi laitila, loistava syöttö ja yli talo koventaa! Haverisen syöttö on loistava ja se on hänen liigauransa ensimmäinen piste ja Ols tulee vihdoin taululle. Tärkeä onnistuminen kyllä, ihan elintärkeä. Tuo oikeasti pelaat yli puoli tuntia maaleja, niin siinä alkaa vähän jo monesti tuntua, että meneekö mikään, mutta... Aiha Ikola vähän vispaa. Siinä vispaavat sekä kädet ja jalat että öljylantiokin. Okkonen. Leveydessä on Kimi Vänttilä. Sinne pallo pelataan. Vänttilä Savelaa. Savela maalin eteen. Okkonen. Pallo ei mene sisään. Onko se siellä? Ainakin Vänttilä maali edestä vaikuttaa olevan todella varma, että pallo on käynyt maalissa. Mutta itsekään ihan nähnyt, mutta nyt varmaan... Videolle mennään. Maalitorvet soivat. Jani Lämsä hakkaa punaista maalitorvin nappia. Mitä tässä vaihtoehto on päässä? Nyt tapahtuu. Mennäänkö tässä videolle? Mennään videolle ilmeisesti. Tuomio tulee, se tasoittaa pelin 2-2 ja vielä käy Jukka Kaarre kertaalleen. Kertakiellon päälle hakkaamassa tuota maalitorvin nappia, kun tuo kolmoskenttä siirrettiin sivuun. Hakanen. Koski keskustaa ja aivan identtinen maali. Muut katsoi palloa. Sami Koski. Se oli hyvä. Ei, mulla ei heti auennut. Joo, siis meinasin siinä mietin jo mielessään, kun sanoit, että Sami Kosken peli on pelattu tänään. Mä ajattelin, eiköhän se Y vielä tuu vielä ja kaivaa näitä omasta kikkapankistaan näitä patenttihommia. Niin jälleen vastaava tilanne siinä on. Jäässä vaikea syöttö. Sen katkoo Latvala. Olli Lukkari. Savela vetää kaukaa, mutta pallo ei lähde minnekään. Jäs kakko keskustassa, Vänttilä pääsee vielä yrittämään. Ja sitten Latvala ja Karjanlahti laittavat miestä sivuun maali edessä. Keskinen nyt on maali tyhjänä, Riku Hakanen ampuu ohi. Vielä saa yhden oljen korren Oulun Luistin seura. 10 sekuntia Lukkari, Okkonen ei saa syötettyä omille, Lukkarikaan ei sitä pysty tekemään. Ja Karjanlahti sinetöi tämän pelin. Oulun Luistin seura kohtaa tänään saman kohtalon kuin niin monta kertaa aikaisemminkin. Vielä tänään ei ole se päivä, kun kolikko kääntyisi Oulun Luistin seuran puolelle. Ja tämäkin maalin peli päättyy niin, että pisteet lähtevät vierasjoukkueen mukaan. Joo, kyllä kehuinkin jo aiemmin sitä SPV-johtoasema puolustamista. Että kyllä